olkaa hyvä. Oikein hyvää sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa ja tervetuloa tähän ehtoollis Jumalan palvelukseen. Laura toi tuossa mulle kännykän. Tämmönen kännykkä, jos joku tuntee ja tietää, että häneltä on kännykkä hukassa, tuolta oli hyllyn päältä löytynyt, niin tämän saa 1 000 euroa vastaan täältä käydä hakemassa. Jos tunnet omaksesi, niin eiköhän se siitä sitten selviä. Loistava lamppu oli tämä lauluryhmä, joka täällä Alkon johdolla sitten aloitteli meidän kokousta. Ja kaikki teistä ei saata tietää, mutta tuo Alpo, joka tässä kitaraa veivaa, niin Alpo on Utsjoelta syntyisin aito saamelainen, jonka äidinkieli on saamen kieli. Ei ole mikään lappilainen, vaan lappalainen. Ja
Ja nämä on sellaisia kavereita, että kun lauluntekijä sanoo, että rukoile ja työtä tee, muu luojalle jää. Nämä Lapinpojat on sellaiset, että ne tarttuu toimeen ja ei niin kuin hirveän kauan kupeeksi asioiden kanssa, vaan pannaan asiat hoitumaan. Ja niin nytkin Alpo sitten oli soittanut tuonne Hankasalmelle ja pyytänyt noita Lampelan ystäviä, että tulkaapa tänne soittamaan, kun Hankasalmella on ollut näitä yhteisiä soittojuttuja ja Tapio ja Inese, jotka näitte tässä uusia kasvoja meidän lauluryhmässä, niin he on meidän seurakunnan jäseniä sinne Laukaasta muuttaneet sinne Hankasalmelle ja siellä ovat olemassa ja molemmat on tämmöisiä muusikkotyyppejä, musiikillisesti lahjakkaita ja ovat siellä lauluhommissa mukana. Ja nyt mä heti alkuun pyydän sitten Inesen ja Tapion teidät tänne ja saatte vähän tutustua tässä uusiin seurakuntalaisiin. Tulkaa vain tänne. Raikuvia aplodia saatte. Muuten saattaa olla minun puheeni. Onko se tonne mukaan? No niin, hyvä. Joo. Tässä taas tuli vastaus tähän, kun etsivä löytää ja kouluttamalla Yritin Alpolle soittaa, kun ovi oli lukossa. Ei mitään, joo, ihan hyvä kun puhelin löysi omistajansa ja omistaja löysi puhelimensa. Kysyn teiltä kummaltakin tässä muutaman kysymyksen ensinnäkin, että mistä päin olet kotoisin ja lähtöisin? Haapajärveltä Oulun läänistä, Oulun läänin eteläosista. Siellä kasvoi. Niin, Haapajärveltä Oulun läänin eteläosista on kotoisin. Pohjois-pohojalainen alun perin ja siellä kasvoi ja sitten muutin Laukaaseen ja nyt sitten elokuu 11. päivä muutettiin tuonne Hankasalmen Aseman kylään. Näin se on elämä kuljettanut. Ja kyseltiin Jumalalta, missä meidän paikka on, niin Hankasalmen Aseman kylälle löytyi paikka. Siellä ollaan ja nyt ollaan täällä. No niin, hyvä. Ja Ines? Mä olen kotoisin Latviasta, Riikasta ja muutin Suomeen tässä jo 13 vuotta sitten. Ja ensin mä muutin Jyväskylään päin Lahtesta, missä mä olin alkuvuosina ja nyt olen ollut tässä reilu 2,5 vuotta täällä ja nyt Hankasalmessa tai Keski-Suomessa olen ollut reilu 2 vuotta. Niin, että olen nyt täällä miehensä kanssa. Ja mitä te teette siellä Hankasalmella ja milloin olette tulleet uskoon? No, minä lähdin hapuilemaan Jumalaa kohti vuonna 1989 ja sitten tuli 90-luvun alussa semmoinen retkaus alkoholiveen mennessään ja sitten taivaan isä otti niskasta kiinni, että eläpä poika temppuille ja 94 tuli hoitoon sitten Laukaaseen, Seukkalan hoitokotiin. Ja siitä lähti sitten taivaan isä on pitänyt sen verran tiukasti kiinni, että on pärjätty keskenään ja täytyy sanoa, että ei yhtään kaduta, että en olisi enää hengissä, jos ei taivaan isä puuttunut minun elämään. Mitään dramaattista ei tapahtunut minun kanssa, mutta vuonna 1991 mä otin Jeesuksen oman sydämeen ja se tapahtui Virossa. Silloin mä asuin Virossa ja se oli adventtiseurakunnassa. Ja kastettiin minut siellä adventtiseurakunnassa ja se oli tosi tällainen kirkkaas ja elävä aika minulle siellä. Ja se alkuvuodet ja Jumala pikkuhiljaa kasvatti ja vaikka on pitänyt tulesta ja vedestä käydä läpi tässä kaikki ne 30 reilu vuotta, mutta olen nyt tässä ja enemmän uskossa kuin 30 vuotta sitten. Ja kiitos Jumalalle, että
on niitä tässä paikassa. En tiedä, ei löytää paljon sanoa niitä. Mutta Hankasalmelle me ollaan niin kuin siellä sen verran, kuin siellä on rukouskokoukset kerran viikossa ja kerran kuukaudessa on ehtoolliskokous. Ja olemme siellä ollut mukana myös, että hän on niin kuin aina siellä punaisella bassolla soittamassa ja minä olen pianolla ja laulan ja muutkin laulaa, kuka osaa laulaa mukana. Ja välillä Tapiokin laulaa mukana. Ei mikkinä, hän ei suostu mikkiin laulamaan. Sen verran siitä. No niin kuin Ines sanoi, että ei mitään dramaattista, mutta Jeesus tuli sydämeen. On se aika dramaattista, se on vallankumous. Kiitoksia ystävät ja tervetuloa tänne myös tänne emäseurakunnan keskelle. Kiitos. Seurakunnan keskellä on monenlaisia ihmisiä ja monenlaisia tapoja toimia ja yksi ajattelee yhdellä lailla ja toinen toisella lailla ja tämä on sikäli tämä seurakuntatyö semmoista jossain määrin positiivisesti ajateltuna ihmeellistä, että tässä työssähän Jumala voi ottaa kenet tahansa vaikka kuinka keskeiseen tehtävään. Ei tarvitse olla mikään saarnamies eikä valittuna mihinkään, vaan Jumala voi antaa jollekin jonkun tehtävän ja idean, mitä hän lähtee viemään eteenpäin. Ja se on tässä suuren muista tässä Jumalan viinitarhassa työskennellessä. Ja meilläkin on silleen täällä, että tuo Vallinin Terhi on saanut sydämelleen semmoisen yhteiskristillisen rukousketju tai rukous- ja paastoasian, jolla hän haluaisi herätellä meitä ihmisiä, uskovaisia tässä kaupungissa. Huolimatta siitä, mihinkä seurakuntaa ihminen kuuluu, kun hän on vain kristuslainen, niin hän haluaisi herätellä meitä tietynlaisilla asioilla. Ja Terhin kanssa on sovittu, että hän tulee esittelemään tuon asian ja käyttää siinä jonkun verran aikaa ja sitten johtaa meitä rukoukseen. Ole hyvä, Terhi. Mulla on tosiaan tämmöinen projekti menossa ja mä oon saanut sen sydämellä itse asiassa jo vuosia sitten. Ja sitten mä ajattelin, että tämä ei toteudu ikinä, jos en mä vaan rupea tekemään tätä ja katsotaan nyt, miten tämä onnistuu. Eli mulla on sydämellä semmoinen, että kaikista Pieksämäellä elävistä kristityistä tulisi semmoinen joukko, jotka vois yhdessä paastota ja rukoilla Pieksämäen puolesta. Ja mä oon tehnyt semmoisen paastolupauskalenterin. Ja siinä voi valita sillä tavalla, että jos haluaa tulla mukaan, niin voi tehdä Jumalalle tämmöisen paastorukouspäivän lupauksen. Ja siinä on niin kuin parittomat tai parilliset kuukaudet, eli se tarkoittaa, että ottaa sitten jonkun päivän, niin sitten niin kuin lupaa joka toinen kuukausi ottaa sellaisen rukouspaastopäivän yhtenä päivänä kerran 2 kuukaudessa. Tai sitten, jos haluaa, niin voi laittaa molempiin, niin sitten se on kerran kuukaudessa. Ja sitten siinä on semmoinen kuin vapaa-valintainen päivä, että jos ei halua sitoutua sellaiseen tiettyyn päivään, niin voi, mutta haluan antaa lupauksen, että mä haluan yhtenä päivänä kuukaudessa tai kerran 2 kuukaudessa, niin sitten voi laittaa siihen sitten ruksin. Ja siihen kuuluu semmoinen, että se on täysin vapaa asia, että ei ole mitään semmoista sääntöä, että voi vaikka syödä terveellistä ruokaa ja se paasto on siinä, tai sitten mahdollisesti olla pelkällä vedellä tai mitä tahansa niiden 2 välillä. Pääasia on, että erottaa aikaa rukoukseen, että se on se tärkein. Että jättää tavallaan esimerkiksi jotain tietokoneessa surffailua tai ihmisten kanssa seurustelua vähän vähemmälle. Ja sitten voi tehdä sen kanssa jonkun toisen kanssa, jos haluaa.
sitten mulla on semmoinen rukousohjeistus, jonka mä oon kirjoittanut sillä tavalla, että se olisi tarkoitus olla semmoinen tietyn tyyppinen kehys tälle asialle, että me niinku ikään kuin rukoiltaisiin vähän niin kuin yhtenevästi. Ja se on siinä myöskin, että mä laitoin molemmat tuohon ilmoitustaululle, että sekä sen paastolupauskalenterin että se rukousohjeistuksen, että se rukousohjeistuksen voi ottaa, jos haluaa. Ja sitä voi muutenkin käyttää. Ja se nyt on nimeltään ohjeistus, mutta se on vähän niin kuin semmoinen ehdotus tai joku semmoinen. Ja mä oon nyt käynyt kahvilla Liekissä ja Vanveissa ja saanut sitten kertoa tästä ja jättää sitä materiaalia. Ja siihen on nyt tullut sillä lailla, että 6 paastopäivää on varattu. Että 2 kuukaudessa, kun on 61 päivää, niin 55 vielä tarvitaan. Ja mutta mä halusin rohkaista tähän, koska me tarvitaan tätä. Me tarvitaan Jeesusta. Me tarvitaan sitä, että Jumala ilmestyisi meidän keskuudessa. Ja mä koen itse, että se on vähän niin kuin semmoinen parannuksen tekeminen, mitä mä itse myöskin koen, että mun pitää itseni tehdä parannus. Että mä en halua mitenkään sanoa kenellekään toiselle. Ja tässä niin kuin Johanneksen ilmestyksessä on tämä tämmöinen kehotus Jeesuksessa, että hän sanoo, että minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa, tulessa puhdistettua, että rikastuisit, ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastumuutesi häpeä näkyisi, ja silmänvoidetta voidellaksesi silmäsi, että näkisit. Että jotenkin, että tämä aika, missä me eletään, tämä on niin hirveän hämmentävää ja sellaista vaikeaa, ja tulee niin kuin sieltä oikealta ja vasemmalta kaiken näköistä niin kuin harhaa ja valhetta. Sitä tulee maailmasta ja sitten tulee hengellisissä piireissä. Niin tämä valvominen on niin kamalan tärkeää, että me pysyttäisiin niin kuin raittiilla, semmoisella oikeanlaisella, niin kuin oikeanlaisessa raittiissa uskon elämässä, joka kantaisi hedelmää. Siinä on mulla siinä rukousohjeistuksessa, niin mä itse sitten rukoilin ja kysyin, mitä mun pitää siihen laittaa. Niin, ja mä oon yrittänyt, että mä saisin kuulla Pyhän Hengen ääntä. Niin siinä on ihan ensimmäisenä, että seurakuntien pastorit. Ja siitä mä koin, että Jumala ihan puhui mulle, että se on joku semmoinen asia, että meidän pitäisi parannus tehdä siinä, että me ollaan jotenkin jätetty väärällä tavalla yksin johtajat. Ja kun on toi Jumalan koko sota-asu siellä Raamatussa, niin se on semmoinen, että siinähän on se symboliikka, niin se tulee siitä roomalaisen sotilaan taisteluvarustuksesta. Niin siinä, sillä sotilaalla, niin siinähän on vaan edessä se haarniska eikä lainkaan takana. Ja se, joka siinä eturintamalla taistelee sen vihollisen kanssa, niin se on ihan täysin suojaton takaa. Ja siinä oli semmoinen systeemi, että ne toiset takana olevat sotilaat, niin niiden piti suojata selkäpuolelta sitä edessä taistelevaa sotilasta. Ja tämä niin jotenkin puhuu mulle siitä, että meidän pitää, jotka ei ole johtajia, niin meidän pitää muistaa rukoilla ja tavallaan pitää semmoista esirukoussuojaa niiden puolesta, jotka johtaa, koska se ei ole mikään helppo tehtävä ja se on semmoinen, että vihollinen hyökkää niitä ihmisiä vastaan, jotka haluaa jotenkin niin kuin viedä seurakuntaa eteenpäin ja evankeliumia eteenpäin. Joo. No siinä on sitten tosiaan niitä aihealueita, että on se pastorit ja sitten kaikki seurakunnat ihan siitä ajatellen, että meillä on seurakunnassa terve usko. Et en yhtään ajattele, että kaikkea pitää siunata, mitä kaikissa seurakunnissa on ja tapahtuu tai mitä opetetaan, vaan sitä, että rukoilla, että meillä olisi terve usko ja Jeesuksen herraus olisi kaikissa seurakunnissa. Ja sitten muu kristillinen toiminta on siinä ja sitten siskot ja veljet Kristuksessa ja sitten uskosta osattomat ihmiset. Ja siinä kohtaa mulla on vähän sellainen, että mä mainitsen siinä tämmöisen asian kuin henkivaltojen sitominen. Ja se voi olla vähän semmoista hämmennystä herättävää, mutta se tosiaan perustuu siihen Raamatun paikkaan, kun Jeesus sanoi, että Pietarille,
että minä olen antanut sinulle taivasten valtakunnan avaimet sitoa ja päästää. Ja se, mikä sinä sidot maan päällä, on sidottu taivaassa, ja mikä sinä päästät maan päällä, on päästetty taivaassa. Ja sitten Jeesus myöskin sanoi, että sä et voi mennä väkevän miehen taloon, jolle sä ensin sidot sitä väkevää, ja sitten sä voit ryöstää sen hänen talonsa. Et mä jotenkin koen, että on tämmöisiä demonisia valtoja ja voimia, jotka myöskin on tärkeä sitoa. Ja silloin kun Jeesus lähetti ne 70 opetuslasta saarnaamaan evankeliumia, niin tuli takaisin ja sanoi, että pahat hengetkin on meille alamaiset sinun nimesi tähden. Jeesus sanoi, että minä olen antanut teille vallan tallata jalkojen alle käärmeitä, skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa. Eli tällainen valta on annettu, mutta siitä ei ole mitään hyötyä, jos ei sitä käytä. Et sen takia meidän täytyy ottaa ne aseet, mitkä meillä on, niin käyttöön. Mutta sitten hän jatkoi ja sanoi, että siitä älkää ilotko, että henget on teille alamaiset, vaan siitä, että teidän nimen on kirjoitettu taivaassa. Eli toisin sanoen, meidän uskon ei pidä olla demonikeskeistä, vaan Jeesus-keskeistä ja siitä, että meillä on ilo pelastuksesta ja näin päin pois. No sitten siinä on vielä semmoinen, että siinä on semmoinen kohta, että esivalta, sitten tämä yhteiskunnan päätöksenteko ja sitten kasvatustyötä tekevät ihmiset, että ne mainitaan myös erikseen. Ja siitä mä haluaisin sanoa, että Jumala rakastaa maailmaa ja ei-uskovia ihmisiä. Ja Raamattu sanoo, että Jeesus Kristus on kaikkien ihmisten vapahtaja. Ja sitten se jatkuu, että varsinkin uskovien. Eli Jumala haluaa siunata ja auttaa, että ihmisillä olisi hyvä olla. Ja senkin takia meidän pitäisi tehdä tämmöistä rukoustyötä, että Jumalan tahto tapahtuisi myös tämmöisellä ikään kuin yhteiskunnallisella tasolla. No, jos me saataisiin tähän 61 ihmistä, jotka voisivat sen yhden paastopäivän ja rukouspäivän viettää kerran 2 kuukaudesta, niin sitten se tarkoittaisi, että siinä olisi sellainen systemaattinen ja jatkuva sellainen rukoustyö, että se voi niin kuin muuttaa tätä kaupunkia ja antaa herätystä ja niin edelleen. Sitä me varmaan kaikki toivotaan ja rukoillaan. Enkä tiedä, että onko missään herätystä syntynyt, jos ei ollut ihmisiä, jotka rukoilee systemaattisesti yhdessä. Tämmöinen asia tämä oli ja mä nyt tosiaankin jätin tuohon ilmoitustaululle tämän materiaalia ja sinne voi sitten, että harkitkaa sitä ja kysykää Jumalalta, että halusitteko te tämmöisen lupauksen tehdä ja jos haluatte, niin sen voi sinne merkata. Ja mun tarkoitus olisi sitten seuraavaksi ottaa tuonne helluntaiseurakuntaan yhteyttä, että tätä samaa asiaa mennä kertomaan. Ja sitten kun mä oon saanut tavallaan kaikki nämä paikat läpikäyttöä, niin sitten mä jonkin ajan päästä katson, että kuinka paljon niitä lupauksia on tullut. Ja sitten kerron vähän sitten joskus tulevaisuudessa, että miten tämä nyt sitten on mennyt. Ja ehkä järjestetään jonkinnäköisiä rukouskävelyjä tai vastaavia ja muuta tämmöistä rukoukseen liittyvää toimintaa. Että mulla on semmoinen WhatsApp-ryhmä, mihin mä oon pyytänyt ihmisiä vastuuseen. Hyvin teette, jos muistatte tätä rukouksia myöskin. Ai niin, mun piti rukoilla. Ja kiitos Jeesus, että sä siunaat tätä meidän kokousta ja yhdessäoloa. Ja anna meidän kokea sitä, että sä meitä rakastat ja siunaat. Ja kaikkia Raamatun opetusta, kaikkia lauluja, kaikkia todistuksia. Niin Jeesus, kiitos, että sä olet meidän kanssa ja ilmestyt täällä. Ja anna meidän kohdata sinut täällä. Ja anna meille keskinäistä rakkautta ja yhteyttä ja siunaa Jeesus tätä seurakuntaa ja auta, että evankeliumin työ menisi eteenpäin. Aamen. Kiitoksia Terhi. Terhi on meidän seurakuntamme jäsen ja hän kirjoittelee paikallisiin lehtiin, jos olette huomannut siellä Terhi Vallinin nimellä kirjoituksia, kun olisiko vajaa pari viikkoa, kun oli viimeksi Israelin tilanteesta kirjoitus. Ja Terhillä on aika terävä kynä, kun kirjoittaa, ne kannattaa lukea niitä kommentaareja, mitä siellä aina on. Ja tuo asia, mitä Terhi esitteli, niin olen vanhemmiston kanssa käyty se läpi, se asia, ja todettu, että Terhi on paneutunut siihen aika laaja-alaisesti. Siinä on monenlaiset ihmisryhmät ja instituutiot
mukana siinä. Siinä on myös tämä meidän aikamme epäkohtia ja kysymysmerkkejä, mitä tässä meidän ajassamme on ilmassa. Niin monia on siellä lueteltu ja kansi kyllä paneutua siihen asiaan, ja jos kuka voi siihen vaan mukaan lähteä, niin ei muuta kuin selvä suunta ja täysi vauhti. Nyt me tehdään niin, että me otetaan kolehtilaulu 242. Se lauletaan tässä ja kannetaan kolehti tämän laulun aikana. Ja vielä sanoisin, että ystävät rakkaat, että Jumala ei ole niin kiinnostunut meidän rahoistamme, kuin miten hän on kiinnostunut meistä itsestään. Siitä hän on eri toteen kiinnostunut, mitä meille kuuluu. Mutta nyt kolehti ja sen jälkeen Karilla on pieni välijuttu tähän. Ystävät, ja tehdään heti niin, että mennään ihan välittömästi asiaan. Eli se tarkoittaa sitä, että Ritva istuu siellä paikoillaan ja me muut nousemme ylös. Lauletaan onnittelulaulu tässä vaiheessa. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Ritva. Paljon onnea vaan. Jeesus siunatkoon sua, Jeesus siunatkoon sua, Jeesus siunatkoon sua, Jeesus siunatkoon sua. Nähtiin tuolla keittiön luukkujen takana, kun hän miltei asuu siellä. Mä oon Ritvalta kysynytkin jonkun kerran, joko oot muuttanut postin tulemaan tänne seurakunnan keittiöön. Tää homma on silleen kummallista tai sattuu aina kaikenlaisia. Kun tuo kolehtilaulu ilmoitti, niin mulla on ihan eri laulu täällä mikä laulettiin. Joskus käy niin. Minä olen varmaan kattonut vikanumeroja.
Mutta ei se niin vaarallista. Ihan hyvä lauluhan se oli, eikö ollutkin? No niin, no mitäpä tässä silloin pähkäilemään. Loistava Lamppu tulee tänne nyt laulamaan ja laulaa Karille tässä sitten saarnan lauluja. En tiedä, onko niitä 2 vai 3 vai mitenkä monta, mutta Kari sitten tulee puhumaan meille tämän loistavan Lampun jälkeen. Taivaan Isä elää. Rakastaa hän koko sydämellään. Kiltiä ja tuhmaan, sitäkin me tuhmaan. Isällä on sydäntä jos kellään. Kiltiä ja tuhmaan, sitäkin me tuhmaan. Isällä on sydäntä jos kellään. Synistä on sydämeni mustaa. Uskonuten Isän varoitusta. Kaiken hän on nähnyt, mitä olen tehnyt. Syyllisenä pelkään rangaistusta. Kaiken hän on nähnyt, mitä olen tehnyt. Syyllisenä pelkään rangaistusta. Näin on Jeesus armahtanut rastaan. Anteeksiantamuksen ota vastaan. Kauheampi lunta, taas on siksi tunna. Vapauden tuntui miltä tuntui. Kauheampi lunta, taas on siksi kunta. Vapauden tuntui miltä tuntui. Elämässä Jeesus Kristus antoi. Rangaistuksen puolestani kantoi. Kassansa voin jatkaa, Isän luokse matkaa. Sinne missä kadutkin on kultaa. Kassansa voin jatkaa, Isän luokse matkaa. Sinne missä kadutkin on kultaa. Asku alkaa uskon siemenestään. Varjot eivät pimeyttä estää. Vaikka tulis alla, satais kaatamalla, uudistuna aina arvon alla. Vaikka tulis alla, satais kaatamalla, uudistuna aina arvon alla. Kiitos, että tuli lankemia niin kuin ennenkin. Kirkkaasti palaa yli koko maan. Syntisiä Herra kutsuu joka kansan heimosta. Sairaat parantaa ja kuolleet elostaa. Tuli palaa vielä niin kuin ennenkin. Merkin seuraa verta valtaa heikotiin. Eteenpäin käy Herran kanssa, vieden voitto sanomaan. Tuli palaa vielä niin kuin ennenkin. Henkensä kun
että aamurukoukset täällä maanantaina ja torstaina kello 8.45, tiistaina kello 12 kahvihetki, keskiviikkona kello 11.15 soppa kirkkokahvit Keskuskatu 24. Ja huomenna sitten vielä vanhemmiston kokous on kello 18 ja keskiviikkona on tulossa kello 18 tänne miesten ilta. Ja torstaina on tulossa tänne kello 18 sanan ja rukouksen ilta. Ja perjantaina oli sitten se rukoustilaisuus siellä Anjan kotona, eikö totta? Ja perjantaina täällä on nuorten ilta kello 18. Ja sitten on sunnuntaina isänpäivän Jumalan palvelus kello 16, jossa on kaikkea. Mitäs siinä onkaan? Sisaret on musiikkivastuussa. Sisaret musiikkivastuussa ja rukouspalvelut ja kahvit ja ilman muuta. Ja ennen kuin sanaan tässä vielä mennään, niin haluan innoittaa sinua nyt rukoilemaan tämän Kids Action Night toiminta-iltapäivän puolesta, mikä pidetään 22. päivä tätä kuuta siellä Harin koululla kello 13-15 välisenä aikana. Jos olet asiasta tarkemmin kiinnostunut, niin kannattaa tulla tänne Vapaa-kirkon toimitiloihin mukaan päivämäärällä 15. päivä 11. kello 12. Silloin täällä on palaveri ja tämmöinen työnjakotilaisuus ja käydään läpi sitten, että mitä tämä sisällään pitää. Eli tämä palaveri pidetään siis täällä 15. päivä 11. kello 12. Ja jos olet asiasta vähänkin kiinnostunut, ei muuta kuin tule tänne palaveriin mukaan, niin töitä kyllä riittää sitten. Nyt mennään tuon Jumalan sanaan pieneksi hetkeksi. Meillä on vielä tässä ehtoolliset ja kaikki ja rukouspalvelut ja kahvihommelit ja kaikki, niin ollaan hetki Herran sanan äärellä ja avataan Raamattuja tuolta Johanneksen evankeliumista tässä meidän tilaisuudessamme. Viime perjantaina puhuin Johanneksen evankeliumista luvusta 7 jonkun matkaa ja edelleen pysytään tässä luvussa 7 ja haluaisin sinulle lukea ihan tästä luvusta 7 jakeesta 37 eteenpäin joitakin jakeita. Mutta juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus seisoi ja huusi ja sanoi, jos joku janoaa, niin tulkoon minun tyköni ja juokoon. Joka uskoo minuun, hänen sisimmästään on, niin kuin Raamattu sanoo, juokseva, elävän veden virrat. Mutta sen hän sanoi hengestä, joka niiden piti saaman, jotka uskoivat häneen, sillä henki ei ollut vielä tullut, koska Jeesus ei vielä ollut kirkastettu. Rakas Herra, me vielä ylistämme sinua tänä päivänä tässä sanan äärellä. Ja kiitos siitä, että sinä avaat tätä sanaa meille vielä tässä ennen kuin mennään ehtoollishetkeen. Kiitos, että sinä olet avaaja, pelastaja, lunastaja, tie, totuus ja elämä. Meidän auttajamme parhain olet nytkin tässä sanan hetkessä Jeesuksen nimessä. Aamen. Eli kysymyksessä oli siis juhlan viimeinen päivä. Jeesus oli mennyt sinne Lehtimäen juhlille ja Raamatusta voit lukea sitten esimerkiksi Vanhasta testamentista, mitä kaikkea tuo Lehtimäen juhla on pitänyt ja edelleenkin nykyään siellä Israelissa pitää sisällään. Ja sehän kesti 7 päivää tai oikeastaan 8 päivää. Ja Lehtimäen juhlien tarkoituksenahan on aina ollut se, että silloin muistellaan sitä erämaavaellusta, missä Israelin kansa silloin oli 40 vuotena. Ja kun sitä juhlitaan nykypäivän Israelissakin, niin nykyäänkin siellä sitten tehdään sellaisia lehtimajoja, missä sitten ihmiset ovat sen 8 päivää ja se taas kuvastaa juuri sitä erämaavaellusta, että silloin ei ollut mitään pysyvää asuntoa kenellekään, vaan tehtiin teltta vähäksi aikaa ja taas se purettiin ja lähdettiin sitten joitakin askelia ottamaan eteenpäin. Eli tässä tämmöinen perusajatus tälle Lehtimäen juhlalle ja
kun sä luet esimerkiksi Uutta testamenttia, niin sä huomaat, kuinka Jeesus aina oli mukana erilaisilla juhlilla. Hän oli juhlien mies. Meilläkin on tänään ehtoollisjuhla ja olet tehnyt hyvin, kun olet tullut tähän ehtoollisjuhlaan, sillä tämä on semmoinen hyvä juhla ja vakava juhla ja myöskin semmoinen arvokas juhla, koska tuossa Herran pöydässä me kohtaamme Jeesuksen Kristuksen ja toki nytkin jo tässä ennen kuin mennään Herran pöytään, sä saat kohdata Jeesuksen Kristuksen ja varmaan olet hänet jo kohdannutkin. Jeesus oli siis juhlien mies. Hän kävi monilla juhlilla. Hän oli mukana pääsiäisjuhlilla. Hän oli myöskin viikkojuhlissa aina mukana. Sovituspäivän juhlissa, juutalaisissa juhlissa. Sitten myöskin Lehtimäen juhlilla hän viihtyi. Myöskin temppelin vihkimisjuhlassakin hän on ollut. Ja sehän oli juuri se Hanukka-juhla ja siitä voin ottaa maininnan, jos avaat kanssani Johanneksen evankeliumiin lukuun 10 ja luetaan tuo jae 22. Sitten oli temppelin vihkimisen muistojuhla Jerusalemissa ja oli talvi. Eli nyky-Israel ja juutalaiset viettävät tätä niin sanottua Hanukkaa 25.12. kun me vietetään joulupäivää. Ja näin huomaat, kuinka Jeesus tahtoi näillä juhlilla olla, ja nimenomaan Jumalan henki aina johdatti hänet näihin juhlallisuuksiin sisälle. Ja nyt tässä tekstiyhteydessä me tapaamme Jeesuksen Kristuksen siellä Lehtimajan juhlilla. Ja tässä viimeisessä päivässä sitten Jeesus ottaa ihmeellisesti asioita esille. Juhlan viimeisenä päivänä, suurena päivänä, Jeesus siis huutaa ja sanoo, jos joku janoaa, tulkoon minun tyköni ja juokoon. Eli mä uskon, että tuo sana, minkä Jeesus aikoinaan antoi tuolle juhlaväelle, se nytkin kuuluu sinulle tässä yhteydessä. Hän edelleen kaiuttaa, hän edelleen aivan kuin huutaa sinulle. Tai ehkä kuiskaa sinun sydämesi korviin tätä sanaa, jos sinulla on jano, tule minun tyköni, sinä saat juoda. Tässä Raamatussa sanottiin vielä näin, että joka uskoo minuun, niin silloin hänen sisimmästään on juokseva elämän veden virrat. Niin kuin olemme saaneet kuulla tuosta uskosta Jumalan poikaan tänään vähän monella tavalla todistuksen kautta ja juonnon kautta ja rukouksien kautta ja laulujen kautta, niin eikö tämä ole aivan ihana asia, että kun sä uskot Jeesukseen, Kristukseen henkilökohtaisesti, niin Raamattu lupaa, että sinun sisäisestä olemuksestasi juoksee ihania virtauksia, elämän veden virtauksia. Eli siellähän ei juokse mikään ruosteinen vesi, eikä mikään kurja vesi tai semmoinen käyttökelvoton vesi. Ja jos tuntuu siltä, että siellä on ruosteista vettä ja kelvotonta vettä, niin tänään saat tulla puhdistuslähteelle. Jeesus ottaa kuormasi pois, taakkasi pois, syntisi pois ja saat huomata sen jälkeen alkaa siellä juosta oikein tuo taivaallinen virtaus. Elävän veden virrat saavat juosta sun elämässäsi. Kunnia siitä kuuluu elävälle Jumalalle. Ja sakoon Herra tänä päivänä olla sinun kanssasi, nostaa ja kantaa ja vahvistaa sinua matkan varrella, mitä sinä taitat. Tämä on hyvin mielenkiintoinen asia, tämä vesiasia Lehtimäen juhlilla, koska jos katsot vaikka tuohon lukuun 6, niin siinä Jeesus Kristus hänkin julistaa, mutta luvussa 6 on erilainen teema. Siinä on se leipäteema, eikö totta? Jeesus sanoo, minä olen elämän leipä, siis luvussa 6, mutta sitten kun mennään tuohon lukuun 7, niin siinä mainitaan sitten tämä vesiteema.
Ja näin sä saat kokea tänä päivänä, että sä olet tekemisissä elämän leivän kanssa, eli sanan kanssa, Jeesuksen kanssa, mutta saat olla myöskin tekemisissä tämän elävän veden kanssa. Ja itse asiassa tässä tällä elävällä vedellä tarkoitetaan sitä tulevaa henkeä, joka oli tulossa. Tuossa jakeessa 39 kerrotaan, henki ei ollut vielä tullut, koska Jeesus ei vielä ollut kirkastettu. Ja siinä on viittaus juuri siihen helluntaipäivään, eikö totta? Apostolien teosten luvusta 2 voit lukea, silloin henki vuosi jerusalemilaisten uskovien ylle voimakkaalla tavalla, puhuttiin kielillä ja siitä lähti myöskin armolahjojen virtaus tulemaan Jerusalemin seurakuntaan ynnä muihinkin seurakuntiin, mitkä istutettiin ja perustettiin Pyhän Hengen voimassa. Eli tätä juuri tarkoitti tuo jae 30e9, eli henki sillä tavalla ei vielä ollut tuona aikana tullut, kun oli nämä Leitiamajan juhlat kysymyksessä, missä Jeesus oli tuossa hetkessä, vaan se tuli myöhemmässä vaiheessa tuo hengen voima. Ja sitähän me tarvitsemme, hengen väkevää voimaa. Mutta tarvittiin kaikki työ, Jeesuksen työ, ennen kuin henki laskeutui. Mitähän hänen tuli tehdä? Hänen tuli kärsiä, hänen tuli kulkea alennustie, hänen tuli mennä Golgatan keskimmäisen ristin puulle. Kaikki nämä tällaiset vaiheet piti läpikäydä hänen erittäin huolellisella tavalla. Hänen tuli kuolla Golgatalla, hänet siirrettiin puutarhahautaan, eikä se siihen saanut jäädä, vaan Jumalan tuli herättää oma poika Jeesus Kristus kuolleista, eikä se vieläkään ollut ihan loppuun saatettu, vaan hänen tuli nousta taivaallisiin majesteetin oikealle puolelle. Sitten sen jälkeen vasta henki annettiin. Siitä voit lukea helluntaipäivän tapahtumista apostolien teosta luvusta 2. Tämäkin on hyvin mielenkiintoinen asia, juuri tämä vesiasia, jos me siinä olemme vielä vähän aikaa, ja mainitsin tuosta Golgatasta. Ja nimenomaan tämä veden voimahan on meille erittäin tuttu asia, minkä Jeesus antoi omasta ruumiistaan vuotaa meidän tähtemme. Sillä ilman veden vuodatustahan ei ole anteeksi antamusta. Ja jos me ajattelemme esimerkiksi hebrealaiskirjettä, niin siellä tulee esille juuri tämä niin sanottu oman tunnon puhdistus. Ja minä luen sinulle hebrealaiskirjeestä luvusta 9 jakeen 14. Kuinka paljon enemmän on Kristuksen veri, hänen, joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistava meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Siis oman tunnon puhdistuksen sinä ja minä saamme veren kautta. Ja vielä tuohon vereen sen verran sitä paljon puhutaan Uudessakin testamentissa, Ilmestyskirjassa luvussa 1, jakeessa 5 loppuosassa. Hän on päästänyt meidät synneistämme verellänsä. Siis synnin päästö julistaan sinulle Golgatan veressä Jeesuksen nimen kautta. Ja jos sinä tarvitset tänään synnin päästöä, niin se annetaan sinulle. Saat uskoa kaikki syntisi anteeksi tässä Jumalan pojan nimessä ja veressä, aamen, niin että sinun oma tuntosi puhdistuu kaikesta sellaista painolastista. Ja onkin tärkeää, että me tullaan ehtoollispöytään puhdistetussa olotilassa, oma tunto puhtaana. Silloin, aamen, tuo ehtoollispöytä meitä vahvistaa ja voimaannuttaa. Eli Golgatan tapahtumiin liittyy hyvin tärkeänä seikkana tuo viaton veri, jonka Jeesus antoi sinun tähtesi ja minun tähteni ja ihmisten tähden. Mutta tiedätkö mitä? Tuohon Golgatan tapahtumaan myöskin liittyy se vesikin. Niin kuin Jeesus sanoi tästä vedestä, jolla on jano, tulkoon minun tyköni ja ottakoon ja juokoon elämän veden lähteensä lahjaksi. Ja katsotaanpas tästä nyt yhdessä, että millä tavalla sitten tämä vesi liittyy Golgatan tapahtumiin. Ja avataan Raamattuja tuonne Johanneksen evankeliumiin lukuun 19. Siinä huomaat sen, kuinka
Kaikki oli jo täytetty ja niin edelleen Jeesus oli kärsinyt ristillä. Ja sitten hän myöskin huutaa tuon sanan, kuuluisan sanan, se on täytetty. Eli kaikki tehtiin päätökseen ja sen jälkeen hän kallistaa päänsä ja antaa henkensä. Ja tämä meidän on hyvin syytä aina itsellemme uudelleen ja uudelleen aivan kuin toistaa, että kaikki on täytetty viimeistä piirtoa myöden. Laki on täytetty, aamen. Kaikki on tehty sinun puolestasi, aamen. Sinulta ei vaadita mitään lain täyttämisiä, sinulta ei vaadita mitään omaa suoritusta, omaa yritystä, ei mitään omia ansioita, vaan sä saat katsoa häneen. Hän on kaiken sun puolestasi tehnyt siellä Golgatan ristin puulla ja saakoon tämä sana, se on täytetty, sinua myöskin lohduttaa. Jos koet, että on vielä päällä suoritusta ja omaa yritystä ja ponnistusta ja ehkä ansio-oppia, niin tämä ilta on sinun iltasi. Saat heittää kaikki ansio-opit ja yritykset tänään meren syvyyksiin. Saat luottaa, minulle riittää sana, se on täytetty. En pelastu omilla teoillani, en pelastu omilla ansioillani. Minä turvaan koko sydämesti Jeesukseen ja tuohon sanaan, se on täytetty. Ja Jeesus sen huusi. Sen jälkeen hän kallisti päänsä ja antoi henkensä. Se oli valmistuspäivä. Sitten huomaat, kuinka sotamiehet tulevat sinne paikan päälle. Jakeessa 32 sotamiehet tulivat ja rikkoivat sääriluut ensin toiselta ja sitten toiselta hänen kanssaan ristiin naulitulta. Mutta kun he tulivat Jeesuksen luo ja näkivät hänet jo kuolleeksi, eivät he rikkoneet hänen luitaan. Ja tässäkin toteutuu tuo vanhan testamentin sana, älköön häneltä luuta rikottako. Sitten jakeessa 34 sanotaan, vaan yksi sotamiehistä puhkaisi keihäällä hänen kylkensä ja heti vuoti siitä verta ja vettä. Eli tässä nyt tullaan juuri siihen, että myöskin Golgatan tapahtumiin liittyi tämä vesi. Eli kyljestä vuoti veri ja vesi. Ja jotkut asiantuntijat ovat selittäneet tätä asiaa myöskin niin, että kun ihmistä oikein moukaroidaan ja murskataan ja kolhitaan ja hajoitetaan ja ruoskitaan ja lyödään ja hän on aivan äärimmäisen rasituksen alla ja Golgatallahan se rasitus vielä huipentui Jeesuksen kohdalla, niin tapahtuu tämmöinen ilmiö, että sitä kyljestä sitten vuotaa tätä verta ja vettä juuri sen kovan rasituksen ja sen kovan kolhimisen seurauksena, mitä Jeesuskin joutui aikoinaan sitten kokemaan. Mutta tässä on tuo vesisana hyvin mielenkiintoinen ja voidaan vähäksi aikaa pysähtyä tähän vesisanaan. Eli veden lisäksi siis Golgatan tapahtumiin liittyy tämä veden poistuminen sieltä Jeesuksen kyljestä. Ja silläkin on nyt sitten monenlaisia selityksiä tällä vesiasialla ja voidaan tässä yhteydessä ihan avata tuo ensimmäinen Johanneksen kirje luku 5 ja mennäänpäs tässä sitten tuon jakeeseen 6. Hän on se, joka on tullut veden ja veren kautta. Jeesus Kristus ei ainoastaan vedessä, vaan vedessä ja veressä. Ja henki on se, joka todistaa, se henki on totuus. Se 3 on, jotka todistavat, henki ja vesi ja veri, ja ne 3 pitävät yhtä. Yksi semmoinen selitys, johon olen törmännyt, niin se ei varmaan ole mikään väärä selitys, kun puhutaan tästä, että Jeesus on tullut veden kautta. Niin mennään niinkin kauaksi tosiaan, että hänhän oli siellä oman äitinsä Marian kohdussa, eikö totta? Hän oli siellä sen 9 kuukautta ja sen jälkeen sitten neitsyt Maria synnytti Jeesuksen ja antoi hänen nimen Immanuel. Ja sillä kohdussahan on myöskin sitä lapsivettä. Näin minä ymmärrän. En ole mikään lääketieteen asiantuntija ollenkaan, lähes tulkoonkaan, mutta kuitenkin sieltä löytyy sitä lapsivettä. Ja tämä lapsivesi on sikiötä suojaavaa nestettä.
ja sijaitsee sikiökalvojen sisällä. Ja tuo lapsivesi myös ylläpitää tasalaatuista lämpötilaa ja auttaa sikiön keuhkoja ja ruoan sulatusjärjestelmää kehittymään. Myöskin synnytyksen yhteydessä tai ennen sitä nämä sikiökalvot voivat puhjeta, jolloin lapsivettä alkaa valua ulos. Ja tämä sikiö, sehän on jännällä tavalla siellä sikiökalvojen ympäröimässä nestepussissa. Ja siinä mielessä se säilyy siellä. Ja myöskin kun se on siellä nestepussissa, niin sikiöllä on tilaa liikkua vapaasti. Ja tämä selitys minun mielestäni on ihan semmoinen pätevä selitys, että Jeesus on tullut veden kautta, sen lapsiveden kautta. Hän on syntynyt maailmaan viattomana. Hänelle on annettu nimi Immanuel. Ei ollenkaan sellainen selitys, mikä pitäisi pois sulkea tästä Johanneksen kirjeestä. Hän tullut on veden kautta, kunnia Jumalalle. Mutta myöskin me ymmärrämme, kun tässä sana sanoo, on tullut veden kautta, että se liittyy siihen, kun Jeesus on sillä Jordanilla, ja hän tulee Jordanille, missä on Johannes Kastaja tekemässä Herran työtä, ja Johannes Kastaja hän oli kastamassa sitten niitä, jotka tekivät parannuksen, ja Jeesus myöskin tulee Johanneksen eteen, ja Johannes sitten kastaa Jeesuksen. Totta kai Johannes vastustelee ensin, mutta hän sitten myöntyy siihen, ja niin hän kastaa Jeesuksen. Ja niin hän on myöskin tämä Jeesus, Jumalan poika, tullut siis veden kautta, ja siitä lähti se julkinen palvelutyö liikkeelle, niin kuin me tiedämme. Siinä aivan kun hänet vihittiin taivaalliseen, voiko käyttää tämmöistä termiä, taivaalliseen virkatehtävään, joka vei koko hänen aikansa ennen sen virkatehtävän toteutumista ja toteuttamista. Hän oli erämaassa 40 vuorokautta, mutta sen jälkeen hän aloittaa väkevän toiminnan, julistuksen ja parantaa sairaita, tekee ihmeitä. Ja Raamattu sanoo näin, että ne, jotka asuvat siellä kuoleman varjon laaksossa tai maassa, heille koitti pimeydessä valkeus. Jeesus toi valkeuden maailmaan. Ja tässäkin mielessä me voimme ymmärtää, että Jeesus tuli veden kautta, ja se viimeinen merkitysvivahde sitten tästä vedestä on se, että se myöskin voidaan liittää Golgatan tapahtumiin juuri tuon Johanneksen evankeliumin luvun 19 jakeen 34 perusteella. On tämä mahtavaa, että saadaan olla tänään yhdessä. Ja tässä rukoilen lyhyesti, että meillä jää aikaa tuon ehtoollisen jakamiseen. Ja tässä mä rukoilen sinun puolestasi nyt sillä tavalla, että minä en nyt nostata käsiä tässä ylös, koska Jumala näkee sun sydämesi. Ja jos sä koet tänään, että se oma tunto on jotenkin likainen tai se on tahraantunut tai jotenkin ehkä mustunutkin, niin tänään tule verilähteelle. Ja Jeesuksen veri ottaa pois sinun syntisi. Kunnia Jumalalle, ja sä saat kokea, että synnit saadaan anteeksi. Ja sitten myöskin tule vesilähteelle sen lisäksi, niin kuin Jeesus tuossa sanoo, jolla on jano, tulkoon minun tyköni ja ottakoon elämän veden lähteestä lahjaksi. Eli juuri tuo vesilähde kuvaa tässä yhteydessä sitä pyhän hengen ihanaa lähdettä. Että saat Jumalan hengen voima, niin kuin tuossa Juhakin kertoi, kuinka pyhä henki monella tavalla on häntä koskettanut ja siunannut ja uudistanut ja parantanut ja antanut hänelle uutta voimaa ja uutta rohkeutta ja voimaa kertoa Jeesuksesta ihmisille. Ja tätä tekee tämä pyhä henki juuri sinunkin kohdallasi. Ja nyt en pitkitä sen takia tätä puhetta pidempään, koska on tuo ehtoollinen, mutta minä rukoilen tässä sinun puolestasi ja saakoon Jumala nyt koskettaa tässä loppuhetkessä tai minun puheeni loppuvuorossa sinua oikein väkevällä tavalla. Taivaallinen Isä, me ylistämme sinua siitä, että Jeesus, sinä olit siellä Lehtimäen juhlilla ja sinä annoit kansalle kehoituksen tulla sinun tykösi. Aamen. Elämän veden lähteen luokse. Ja tänä päivänä me saamme tulla myöskin lähteelle
Ensinnäkin me tulemme verilähteelle, joka ottaa pois meidän syntimme juuri nyt hetkessä. Poistaa meidän oman tuntomme kuormat nyt hetkessä. Ne menevät pois meidän elämästämme. Tänään me uskomme Jeesuksen veren voimaa ja julistamme synnin päästön ystäville, jotka kokevat, minulla on kuormia, lankeemuksia, syntejä, oma tunto on jotenkin tahratussa olotilassa. Tämä ystävä saa kokea nyt juuri synnin päästön tänä päivänä, tässä ja nyt Jeesuksen nimessä. Ja johda myöskin, Herra, meidät elämänveden lähteelle tänä päivänä, niin että me saamme tulla hengen silmän luokse, aivan kuin uudelle kaivolle, kunnia Jumalalle, lähteen silmälle, jotta vastaan hengen voimaa todistamiseen, hengen voimaa Jumalan palveluksien tekemisiin, hengen voimaa arkeen, arkipäivän työhön, hengen voimaa, että me selviydymme tässä pimeässä maailman ajassa ja kostumme kerran perille Jeesuksen omana, halleluja, ja omina ihanalle hääjuhla-aterialle, mikä odottaa Jumalan kansaa. Kiitos, että sen siunaat tänä päivänä, Herra, kaikkia ystäviä voimakkaalla tavalla ja siunaa myöskin siellä, jotka seuraavat tätä meidän tilaisuuttamme jossakin kodeissa tai toimistoissa tai ties missä. Ilmesty sinä heille armon Jumalana, rakkauden Jumalana ja johda sinä heidätkin verilähteelle sekä myöskin veden ääreen, hengen voiman alle. Tätä pyydämme sinun nimessäsi ja veressäsi ja koskettele oikein meitä tänään parantavalla öljyllä ja erikoisella siunauksella ja kaikella sillä, mikä on Jumalan tahto meidän elämäämme, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen.